Oi vittu. Vittu homot. Vittu se tuli kasseen. Ai! No nyt on hyvä. Liiko Ankka? Oliko vielä yhtään? Let's burn it. Hei, Ankka. Burn! Let the duck burn. Guys, we have problem. It ain't burn. Tää Ankka ei valahtava sulaa. Holy shit, our duck is melting. Laitan pausa. Tai edistetään. Minä dokumentoin kaikki tilanteet, mitä tässä tapahtui. Jaa. Mitäs tässä nyt olikaan? Siellä on pommeja sisällä. No niin, täällä vittu oli. Kato helvettiä. Koitetaanpa nyt Ankka saa Anuksen oikeesti tulla. Ette Anuk Anna burn. teillä mitkä täällä Anuksessa. Guys, we have bad anus. What the hell is wrong with your anus? Ota sitten tätä kilpikonna vähän. Ei tässä vähän sen avulla boosteta tätä. Kilpikonna vähän for the win. Läriät sitä koko purkkia päälle. Tämä on kyllä burn. Burn the duck. Joka nyt vittu syttyy tämä vaha. Vittu se poltti vaan se vaha. The way of the burning. Paha. Joo, mutta se ei palaa vielä ihan sieltä, mistä minä haluaisin. Tunge Anuksen vaha. Jos mietit, että kohta vittu minä vahaan tätä Ankkaa niin pahasti, että vittu palaa niin kaikki kohdat, mitä ette uskoiskaan. Vahani. Jumalauta. Kohta on vittu varrasti tuo Ankka. Se Anus on ne täydet tätä paskaa, halusitte tai että. Tää dokumentoida kyllä. Mulla tulee vähän paremmin selvä, koska ne pinnat. Akryli vahtaa. Joo, sulla on selvä, niin paskalaava. No, me kokee. Haluuks tosta video itelle? Minäkin. Kenellä on nälkä? Ja, aivan. Se Anus! Woohoo! Duck is on fire! Okei, näkkä liikuttaa röökiä. Sormet häijäs. Voi räjähtää purkki. Älä. Vittu sen päärät palla. Sä sammutat sen liekkuun. Tiedätkö? Vittu kun sormet häijässä. Älä. Kuka haluaa Ankkaa? Niin. Voisi ottaa mediumina. Saanko potkasta persille se helvettiin sitä? Ei vielä. No mistä tulee se? No nyt saa potkasta. Oota, mä haluan... Noin. Kiksi Ankka! Woo! Se ei sammu! No niin, the end.